Ollaan live. Ja nyt ollaan live. Ollaanko me nyt live? Ai, ja Marko pitkästä. Moikka, Kretu! Siis ei olla oltu videolla pitkä aikaa. Ei oo kuule varmaan vuoteen oltu samojen kuvien ääressä. Aattele, miltä Niinpä. nyt tuntuu? On tää ihan mahtavaa, ihan niinku muistot tulvii mieleen ja mitä kaikkea. Hei, ihan mahtava. Hei, mä oon nyt somettanut tai laittanut sinne, että mä oon tulossa Helsinkiin ja nythän mä oon täällä ja sitten täällä on tämmönen tapahtuma menossa. Meillä on Chef Ylöjärvi Anton tuolla kameran takana, päästään Antonin kanssakin lopuksi juttelemaan. Mut vilautapa ihan pienesti, että mitä kaikkea täällä on. Niin lähdetään tekemään kierrosta, mutta ihan ensimmäisenä Marko, poppamies. Mitä kuuluu grillikauteen? No grillikauteen kuuluu tietysti odottavaa tunnelmaa, koska sehän on nyt just alkamassa ja lähdetään sekä vanhoilla että sitten uusilla kujeilla liikkeelle ja katsotaan mitä kaikkea. No, sitä tulee. Vanhan klassikothan, niin eihän ne koskaan kuole. No, poppamiestä jos sanotaan, niin mikä on semmoinen ykkösjuttu? Mistä teidät tietää? Mistä me tiedämme? No grillikauteen liittyen. Grillikauteen. No tietysti barbecue-kastikkeet ja rubit ja meidän helpon maustamisen konsepti. Helpon maustamisen konsepti. Kyllä. Ja tästä varmasti puhutaan nyt Mekkonkin kanavalla tänä kesänä, mä luulen. Mutta onko sulla täällä grillissä jotain? Haluatko sä näyttää? Koska mä luulen, Joo, mennään kattoon. Eli mitä sulla on? Siellä on ainakin bono selkeästi. Tänään meillä on juurikin tällainen helpon maustamisen konseptilla. Meillä on rupattuja siipejä, mitkä grillataan ja sitten siipikastikkeen kanssa tarjoillaan. Ja tällainen kun ollaan grillikauden äärellä ja muuta, niin meillä on niinku kaikkea muutakin grillattua siinä. Että meillä on muun muassa grillattua ja pikkelöityä porkkanaa, sitten vähän blue cheese dippiä ja muuta. Että siinä on hyvä semmonen vinkki grillikesään, että jos siipiä on tehnyt airfryerilla tai uunista tai muuta tollain kotona ja mökillekin vähän tekee mieli, niin ei muuta kuin naturelle ja siipiä kaupasta ja rubipintaan grillin kautta ja sitten soosit niskaan. Niin no hitto. Siinähän se on ja eri rubeilla ja eri kastikkeilla voi sitten tämmöisiä erilaisia makumaailmoja tehdä, niin siinä on ihan loputon niin kuin. Just näin. Hei, me lähdetään kiertämään, täällä on nimittäin niin paljon, mutta yhden vinkin saat antaa grillikauteen. Mikä on poppamies Marko Suksen vinkki tähän grillikauteen? Tähän grillikauteen. Kokeile rohkeasti eri makuja ja anna palaa. Loistavaa. Mä nappaan sun mikin tästä matkaa, että seuraavakin kuuluu. Ettei Markon ääni vaan kuulu sitten, kun mennään eteenpäin. Tuolla on seuraavana Big Shopin pojat. Siellä on Kimmo ja Sami. Annetaan Samille tästä mikki. Mä laitan sen mikin sulle. Sä oot Kimmo tiedä. Tervetuloa. Ihan mahtavaa. Moi, Moro. Sami. Ja Big Moro. Shopin pojat, sen verran kerkesin sanoa. Mitäs täällä tapahtuu? Pitäis täällä tehdä vähän tällaisia, sanois, teriakikana kohtaa paikallisen riaskan, niin sanoo. Paikallisen rieskan, mutta siis, Eli siis milläkö teriyaki-kana on tehty? Eli me ollaan tehty tällä meidän mörkö-savustimella, Ai mikä kauheeta. tässä on. Eli tämä meidän V8 traileri, missä löytyy pari erityyppistä savustinta, uunia, vähän vesipistettä ja muuta niin sieltä voidaan ottaa. Meillä on, siellä on Oi. Eli siis tammipuulla. Pistetään ihan vielä läheltä tuolta. Tammipuulla, mitä savustellaan, niin sieltä on tommonen mukava pinta vielä. Mörkö. Revitään se tossa sitten, se on niinku ylikypsänä vedetty, niin vedetään tuota teriyaki-kastiketta päälle ja tommosen riaska salattipeti, sit vähän poppiksen juustojalapeno, sipsiä siihen vähän rapeeta ja sitten chilimajoneesia ja sitten tämmönen mikä löydettiin, niin viikuna kastiketta vielä, niin kiva makea happo siihen. Mut me ei tultu puhumaan ruuasta nyt, kun grilleistä. No niin. Mulla on siis Kamado Bonon Grande, punainen tietysti, koska talokin on Tommosen näköinen. Tommonen juuri, mikä Markollakin tuolla oli. Mutta mitä sulla olisi nyt tähän grillikauteen vinkkejä? Mitä kaikkea teillä tapahtuu Big Shopilla? Tehän siis maahan tuotte grillejä, teillä on tarvikkeita, hiiliä. Joo, me ollaan 2-3 vuotta nyt tuotu maahan Kamado Bonoa, vähän kaikenlaisia muita näitä tämmöisiä trailereita. Tuodaan Pitbossin pellettigrillejä ja sitten me tulee Unkarista kaikennäköisiä erinäköisiä grillejä. Jos haluaa kokonaisen sijasavustimen, niin semmoinen onnistuu meidän kautta. No mikäs on tämän kesän juttu? No juttu meillä ehkä tällä hetkellä tietenkin näiden grillien lisäksi niin ravintola, eli Kotkaa avataan. Mitä hitto? Sapokan rantaa tulee tämmönen kesäravintola 4 kuukaudeksi.
Eli PPQ-herkkuja ja vähän baari, terassimeininkiä, semmoinen niinku rantatunnelmassa. Niin Herjestas. siellä tommonen on tulossa. Sitten kun on se saatu, niin lähdetään ruokamatkat tuonne Meetopiaan. Meetopia. Niin. Osaatko yhdellä lauseella kertoa, mikä on Meetopia? Nyt varmasti siellä on ruudun takana sellaisia, jotka ei tiedä, mikä se on. Yksi sana on aika vaikea. Yhdellä lauseella. Yhdellä lauseella voi. Eli siis voisi sanoa kovin grillipileet, mitkä löytyy Euroopasta. Eli siis paljon eri ruokatoimittajia. On vähän samantyyppinen kuin täällä, että maisteluannoksia, paljon erilaisia ja huippukokkeja siellä tekemässä erinäköisiä juttuja. Ja siis te järjestätte sinne me järjestetään ruokamatka sinne, eli meidän sivulta löytyy, niin pystyy varaamaan matka. Niin tehdään tämmönen ryhmämatka. Ryhmämatka, ihana! Päästään tämmöisen ryhmävetäjäksi. Ihana ryhmämatka! Oi että! Kyllä. No hei, ihan mahtavaa. Mä nappaan sun mikin, Yes. että sä et jää hypöttele tänne. Jatketaan tossa nimittäin noi... Ain Ripe ja Pikkis oli äsken tässä, mutta onko täällä nyt ketä? Onko? Se oli Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää Elikkä päivää. Risto Mikkola ja tässä on sun ystäväsi. Voit esitellä hänet, koska hän... Mua ei kuule. Hyvää päivää. Tässä on rakas ystäväni Mika Pikkis Tuomonen, Sousa Burger Joint ravintoloiden omistaja ja hän on myös maailman paras makkaravelho, mikä tekee loistavia makkaroita, mitä tänäänkin löytyy. Simpukka makkara! Simpukkamakkaraa päästiin äsken maistelemaan, mutta siis teillä on tässä treegerit, eikö niin? Kyllä, juuri ja näin. Osaatko sanoa treegereistä nyt jotain? Ne on pellettisavustimia, eikö niin? Pellettigrillejä. Kyllä, nämä on siis äärettömän hienoja pellettigrillejä tai savustumia, mikä on tuommoisen vähän ehkä laiskemmankin miehen niin unelmassa. Pystyt puhelimella ohjelmoimaan ja tekemään kaiken sieltä kotisohvalta, kun katsot jalkapallo, MM-kisoja tai jääkiekko, mitä ikinä teetkin. Kyllä. Niillä saat todella tasaisen mahtavan kypsyyden ja yön läpi kypsennyksiä ja mahtava semmonen niin hento, tommonen amerikkalainen barbecue-savun maku tulee sieltä. Ihan loistavaa. Ja pellettimauillahan päästään On silloin sitten. viskimakua, omenamakua, hikkarua, sieltä löytyy siis lukemattomia erilaisia makuja niistä pelleteistä. Ja Mekkuan seuraajat onkin nähnyt, mulla on se Ironwood 650, mutta mua nyt kiehtoo, että sä teit tällä paljon. Mikä tää on? No kuule, tehdäänkö siis sillä lailla, että otetaan tähän Traegerin. Ihan mahtavaa. Mä voin haastatella, kerrotaan tästä meidän Traegerista, koska hän tietää paljon enemmän kuin minä. No tässä mitä just käytettiin, tämä on enemmän matkagrilliversio, eli vähän pienempi, kompaktimpi. Sama idea on kaikissa meidän grilleissä, eli pellettiä vaan sisään ja se kaira vetää siihen keskelle tulipesää, mistä se syttyy ja sitten palaa niin kuin puutuli. Eli se antaa sitten puuaromia siihen. Sitten on vaan isompia kokoja, niin tää on se pienin ja näppärin. Aika kiva. Ja nyt meillä on puhdistus tässä menossa tällä Kyllä, hetkellä. aivan, ei ole marinointi. Näyttää paremmalta, kun siellä on ruokaa eikä Joo. jäämästä. Kyllä. Mutta hei, me jatketaan matkaa. Kiitoksia paljon. Onko vielä... Näin on viimeiset sanat. Kiitos. Mennään hei eteenpäin. Jos äsken oli mörkö, niin on tuossa vasemmallakin aika iso. Anteeksi, me mennään tästä. Hei, menkö mä tonne, nyt se just meinaa lähteä karkuun. Sieltä on, vai tuleeko se tän? Ei. Hän juuri kerkesi karkaamaan. Mutta tässä on nyt, hei, haluatko kertoa, mitä meillä tässä on, nimittäin tämän kesän ykkösjuttu? No niin, meillä katsotaan tonne ja puhutaan tuohon. Joo. Porkpeli Burnt Endsejä löytyy tästä näin. Niin. Elikkä onko tehty niskasta vai kyljestä vai mistä? Porsaan kyljestä tehty ja 5 tuntia about savustettu tossa noin. Ja onko tuolla isossa? Ei, no tossa noin offsetissa, itse tehdyssä offsetissa on Se on savustettu. oma rakenteinen offset. Kyllä. Ihan loistavaa. Hei, jatketaan matkaa herkkunopista, possupaloista, noista Burnt Endseistä. Niistä varmaan tänä kesänä tullaan puhumaan enemmänkin. Mutta kurkataan, täällä on nimittäin Smoking Finsin Juhani Hiltunen. Mitä Juhani? Hei. Ai mä sain tällaisen. Saat, pysyksä siinä? Joo, kai se pysyy. Mä tässä just yritän kasata annoksia, burgereita, nimikkoburgereita, Smoking Finsin burgereita. Smoking Finsin nimikkopurgereita. Joo. Mitä se tarkoittaa? No Älä karkaa. nää on tossa sanotaan nyt hyvin yksinkertaista ja simppeliä. Että
vähillä raaka-aineilla parasta. Loppuuko mun patteri? Ei loppunut, kun se oli väärinpäin. Mä käännätän näin päin. No niin. Kukaan ei kuullut mua. Kuulee. Mutta hei, siis säkin saat Joo. PPQ:ssa. Joo. Onko teillä kisoja tänä kesänä? Meillä on tänä kesänä kisa tuolla ainakin Liettuassa ja Eestissä. Ja sitten katsotaan, Ruotsissa olisi kilpailut, ei ole tehty vielä varsinaista päätöstä, että mennäänkö. Ja te Mutta- ton Rikun kanssa kisaatte Joo. ja käyttekö te niin kuin ympäri maailmaa? Käydään. Mä yritin jossain kohtaa laskea, niin olisiko niitä ole 8 maassa kilpailuita, mutta me on menty ehkä joku 5 tai 16 maan läpi niihin sitten. Aivan. Et Jenkeissä on käyty ja Belgiassa ja Saksassa ja Hollannissa ja Ruotsissa ja Liettuassa monestikin, Eestissä monesti, mitä kaikkea nyt onkaan ollut. Aika huikea. 10 vuotta aika pitkälti on tehty nyt tätä puuhaa. Aika siistiä. Hei, otetaan pihvimies tosta seuraavaksi. Mä nappaan nyt tän sulta. Kiitos. Moi! No huomenta päivää. Mitä pihvimies? No mitäs tässä kuule, ihan valla hyvää. Eihän elämä hymyilee ja mulla loppu kupit kesken. Täällä on 2 kuppia. mun kastikekupit on tässä nyt. Et niinku, Kerros, mitä sä oot täällä ollut tänään maistattamassa. mä oon tehnyt tämmösen niinku mielenkiintoisen kokeilun siitä, että voiko possua dry age kypsyttää järjettömän pitkä aikaa. Ja tossa on nyt 50 päivää dry age kypsytettyä possukasleria. Okei. Ja sehän oli niinku, mausta sitä ei ihan hirveästi huomaa, mutta se niinku koostumus, se rakenne on muuttunut siinä lihassa. Mutta se mikä siinä on huonoa, niin yli 50% niinku hävisi painosta. Ja sitten sit siinä kävi vielä niin, että se ei niinku, siitä ei tullut mitenkään niin ihmeellistä. Niin eihän tällaista kukaan niinku, Oho, joo. kukaan ei todellakaan niinku ala myymään, että tää on ihan... Mut dry age on niinku sun juttu. Sä oot tehnyt paljon sen kanssa töitä. Se on juuri näin mut musta nyt tehtiin tänne Suomeen niin Dry Agerin ambassadöri, että se on niinku sinänsä tosi kiva juttu, että pääsee tekemään niiden kanssa yhteistyötä enemmänkin ja se on semmoista hommaa kuitenkin, mistä mä itse dikkaan. Tehdään niinku kokeilla niitä rajoja, että missä ne rajat menee sen suhteen, että mitä mä pystyn dry age kypsyttämään ja kuinka kauan. Just Et näin. mulla on tälläkin hetkellä dry ageri kaapissa niin on villisikaa esimerkiksi ja kaikkea. Et se on Oi. tosi mielenkiintoista settiä. Nyt missä sua voi seurata? Mua voi seurata YouTubessa, Pihvimies, Instagrami, TikTokki, Facebook, ihan joka puolella. Kaikkialta Pihvimiehellä kyllä löytää. Pihvimiehellä. Pitäisikö Kyllä. meidän grillata joskus? Meidän pitää todellakin grillata joskus. Mä olen tulossa nyt Renen luokse taas käymään jossain kohtaa syksyä, niin sitten kyllä ehdottomasti. Mä tuun sit käymään sun luona kanssa. Loistavaa. Tehdään näin. Mahtavaa. Hei, meillä on Matti Hurttia tässä. Oisko Mattia saanut haastatella? Totta kai. Elikkä Matti! No mitä? Tiedätkö milloin me ollaan tavattu? Me ollaan tavattu... Me ollaan tavattu niin monta kertaa, mutta siitä ei ole aika kauan aika. Ollaanko me tavattu... Nyt täytyy sanoa. Rautatien torilla oli barbecue-festit. Ja Tää 2016 tää mahtava. sulla oli silloin kokonainen poro Joo. grillissä. Ja mies teki vaikutuksen siis suorilta siinä kohtaa. Mutta siis sä olet kaiken tämän takana, niinkö? No yhtenä tekijänä, eli tuo ehkä Rekolan Samin kanssa alkanut joitakin vuosia sitten, että pitäisi tehdä tämmönen asiakastilaisuustapahtuma ja totta kai siihen sitten tuli Tapperin Tompat ja kaikki muutkin mukaan ja sit kun korona on nyt saatu, mentiin ohi ja oltiin viime syksynä Meetopiassa herrojen kanssa, siellä oli siellä paljon muitakin hienoja ihmisiä, mutta sen jälkeen sitten, että hei nyt ruvetaan painaa tää juttu pöytään ja sovittiin päivät, että palaverit varattiin päivät ja nyt se on pakko tehdä ja Aivan nyt ollaan loistavaa. tässä näin ja
aivan mahtavaa kaiken. Siis tekijöitähän olisi ollut, ketä olisi halunnut kuttua mukaan, mutta eka kerta kannattaa lähteä vähän sukkasillaan kokeilemaan, miten toimii. Ilmeisesti voisi olla tarvetta tämmöiselle toistamiseenkin. No. Erittäin tyytyväinen jo tässä vaiheessa, että miten saatiin homma toimii. Ihan loistavaa. Ja kiitos, että saatiin tulla. Hei, mä lähdetään kiertää, jatka kierrosta. Onko sulla grillivinkkejä tälle kesälle? Kikkoman. Enemmän makua. Hei, pikkusipasu aina lihaa, kalaan, kasviksi. Ensin pintaa etikka ja sen jälkeen ohut sipasu soijaa. Ja siitä sitten makupaletti on pedattu sille, että saa ruveta maustamaan nimeä antavilla tuotteilla. Erinomaisena nostasin nämä Rajamäen luomuliquid-mausteet. Todella monikäyttöisiä, helppoja ja toimivia juttuja. Niin. Ihan mahtavaa. Me jatketaan matkaa. Kiitos Matti. Mr. Soija. Äsken Matti oli pitämässä tuossa soija-tastingia ja vähän koulutti myös siitä soijasta. Mutta kattokaapas hei, mitä täällä tapahtuu. Eikö se ole aika päheetä? Hitto sentään. Napataan, mennään tuohon taakse. Sitten täällä on nimittäin Sami. Sami meillä täällä. Voidaanko me ottaa sut linjoille? Me voidaan ottaa mut linjoille. Ihan mahtavaa. Pysyykö se tossa? Toivotaan. Moikka. Moi. Moi. Mitä ihmettä sinä tai te kaikki täällä teette? No meillähän on tänään täällä tietenkin Håkon kanssa. Meillä on kieli. Kieli? Joo, suuvidenä ekaksi kieli ja sitten vähän viipaleiksi ja nopeasti pinnat kiinni tuolla grillissä. Toki meillä on myös sitten tollanen 70 vuorokautta dry agena ollut naudan steikkiä. Aika näppärä oli. Nyt mä kiinnitin heti tähän grilliin huomiota. Eli sä vaan pyöritit sen ritilän tosta alas. Joo, eli tämähän on Patagonia. Joo. Meidän tällainen argentinalaistyylinen grilli. Eli avogrilli, avotulella tehdään. Se mikä tää juttu on, niin ritilän korkeut pystyy säätämään just sen mukaan, että minkä lämpötilan siihen haluaa. Ja avotulella siis sä saat polttaa siinä ihan puuta? Puuta voidaan polttaa. Pääsääntöisesti tänään on vedetty hiilellä, mutta just äsken meni tuollaista, mitäs tää oli, omenapalaa sinne joukkoon. Oi, ja siis toihan ihana, just noi Mustangin chunksit, mitä sulla on, niin näillä on tosi kiva pitää sitä pientä liekkiä. Kyllä, ja niin jos tuonne pääsee zoomaamaan, niin näkee, että ne on niin reilun kokoista palaa, niin tuottaa pitkää savua, jos ollaan Kamadossa tai offset-savustimessa, mutta tässä näin nyt tietenkin mennään avotulta saadaan aikaiseksi. Ihan mahtavaa. Hei, mä tiedän, sä oot Mustangin edustaja ja tuonut kaikkea ihanaa Suomeen, mutta nyt mä tiedän myös, että sulla on aikamoinen osaaminen tuonne grillipuolelle ja välineisiin. Mitkä on ne? Mitä sä sanoisit? Millä grillivälineillä lähdetään liikkeelle? No siis, jos nyt ajatellaan se, että ehdon tahdon, millä me saadaan kaasugrilli toimimaan, niin tarvii olla paineensäädä ja kaasulle, muutenhan se ei toimi. Joo. Puhdistusharja pitää olla ehdottomasti, paistopinnathan pitää olla puhtaana. Joo. Se on niinku se ihan ehdoton juttu, mutta sen jälkeen pihdit, lasta, sen mukaan mitä haluaa. Joo. Ja isoja lihapaloja kun tehdään, lämpömittarit. Joo. Joko niin, että painat kiinni ja saat saman tien sen lämpötilan sieltä sisältä, tai niin, että piuha kiinni jonnekin ja iso lihakimpale Kamadoa sisään ja tuntikaupalla ja kännykän ruudulta seurailet, että missä mennään. Just näin. Tää on ihana, koska mut on opetettu grillaamaan ja tekee ruokaa ilman mittareita. Ja. Sitten kun mä löysin itseni grillipiireihin ja itse asiassa just Marko Suksi, joka oli ensimmäisenä tuossa, niin hän tykkäsi mun taskuun, että ota toi. Ja mä oon, mitä hittoa, että tämähän meni helpoksi. Se on liian helppoa. Niin, ja varsinkin tänä päivänä, kun ne on langattomia. Kyllä. Kännykkää tulee tieto, sä istut siellä taas jälkeen keittiössä valmistelet ruokia ja just näin. Kännykkä kertoo, että milloin liha on valmista. Ihanaa. Hei, mennään vähän eteenpäin ja otetaan sitten vielä Antonkin linjoille. Hyvä, kiitos. Napataan tää. Täällä on anteeksi. Täällä on todella paljon porukkaa. Kerkeekö Alexander juttelee? Joo, toki. Kertokaas, mitä sinne kuuluu? Mitä sinne kuuluu? Hyvä kuuluu. Siis me ollaan grillaustapahtumassa ja sähän teet paljon ihan siis arkiruokaa, kotiruokaa, kaikenlaista ruokaa, mutta grillaatko sä? Itse asiassa mä grillaan paljon asiakkaiden kanssa. Joo. Ja aika paljon kanssa mä menen tämmöisiin niinku tilaisuuksiin, mä saatan olla itse töissä grillaamassa. Mutta sille kotialalla, koska mulla on parvekkeen sähkögrilli, niin mä teen tyyliin sitä, että mulla on sopivasti kypsyys oleva liha.
Ja sitten mä isken sähkögrillin vaan tarpeeksi kuumassa, otan värin siinä. Silloin kun ihmisiä on käymässä, niin mä saan niinku se tunnelman grillaamisesta. Just ja sillä näin. voi siinä valella siinä sähkögrillissä, jolla on pohjalla kiva folio, ettei tule sotkua. No tavallaan semmoista näköisgrillaa, mutta ei tämmöistä yhtä aitoa kuin tässä tapahtuu tällä hetkellä. Joo. Että tulee savua ja hiiltä ja muuta, vaan enemmän se siistiä kaupunkigrillausta. No nyt kun sä teet paljon myös muuta, niin mitä sä suosittelisit nyt jos grillilisukkeeksi? Grillilisukkeeksi? Olisiko sulla joku bravuri tai sulta löytyisi? Varhaiskaaligrilli. Varhaiskaali, tippaöljy, suolaa, grilli. Ihan voi vetää melkein tumman karrelle. Sitten ottaa pois, antaa seistä hetken kelmualla tai kannelsa astiassa. Sen jälkilämpö siitä kypsentää se sopivaa. Ja itse asiassa kauneinta siinä on se, siitä tulee rapea rakenteeltaan. Sitä ei monet usko, mutta siitä tulee tosi rapea. Ihan oikeesti. No, mä tiedän. Joo. Hei, kiitos. Hei, mennään Anton tonne vähän syrjempään, niin saadaan sutki linjoille. Otapa sä nyt tää, niin. Haloo! Tämän näköinen kameramies on ollut meillä täällä. Moro! Anton, kuka sinä olet? Kerro ihan lyhyesti, kuka sä oot? Mä oon ylöjärveläinen 30-vuotias perheenisä, joka rontti vuosi sitten aloitti tekee edullista, järkevää ruokaa joka talouteen Instagram-sivuilla Chef Ylöjärvi. Ihan mahtavaa. No, mites grillaatko sä? Mä grillaan sillä tavalla, että melkein puolet tästä väestöstä luultavasti suuttuisi siitä, että miten mä grillaan, mutta mulla on hyvät pointtini siihen kyllä. No, miten sä grillaat? Sulla on siis sähkögrilli. Mulla on sähkögrilli. Nätisti sanoa sen. Tälleen nätisti sanottuna. Aika moni siitä varmasti aina on ottanut vähän itteensä, että oikeita PPQ:tahan on tietysti tulet ja savut, hajut ja tälleen näin. Mutta fakta on se, että jos on tarpeeksi vahva hyvä sähkögrilli, niin sä pystyt tekemään myös oikeasti hyvin laadukastakin lihaa sillä täydellisillä kypsyysasteilla. Ja miksi mä itse käytän sähkögrilliä on se, että minä ja mun puolisoni ja lapseni asutaan kerrostaloasunnossa. Niin eihän meillä ole mahdollisuutta siinä vaiheessa mihinkään savustimiin ja pöhöttimiin sun muihin hommiin. Meillä tietysti mökillä käytetään vähän isompia vermeitä tietysti, mutta vuosi sitten mä aloin opettaa ihmisiä, että miten pystyy sähkögrillillä tekemään oikeasti hyvälaatuista ruokaa. Että se sähkögrillit on kumminkin joka vuosi tulee uusia malleja, niiden tekniikka kehittyy koko ajan. Nytkin mä kattelin esimerkiksi Weberin uusinta, olikohan se Lumin-niminen sähkögrilli, niin siinä nousee kumminkin jo 315 asteeseen lämmöt. Niin jos ei sillä saa niin kuin kunnon hiilosta aikaisen, niin come on. Käännetään kamera, niin nähdään molemmat. Mä en sano koskaan, että jokaisen erilainen grilli sopii erilaiseen tilanteeseen. Niin se. Juuri näin. Ja onhan se ihan totta, että ethän sä voit tuommoista jättimörköä viedä sinne omaan tai kerrostaloon. Tai siis voi, mutta naapurit ei tykkää. Niin, tai sitten niistä tulee ikuisia ystäviä. No se on toinen mahdollinen. No, mitkäs ois Anton sun vinkit nyt tähän kesään? Tai jos grillaukseen tai sitten ihan sinne lisukkeisiin, että mitä voisi tehdä kaikkia ihania lisukkeita? Ihania lisukkeita. Mä oon hyvin paljon viime kuukausina keskittynyt paljon meksikolaiseen ruokaan, koska mulla tuli se oma mauste, joka on myös meksikolainen mauste, niin mä yritin sen pohjalta kehittää uusia erilaisia niin kuin hauskoja ja edullisia juttuja. Esimerkiksi salsa verde on hyvin sellainen hyvin yksinkertainen resepti, joka ei vaadi mitään muuta kuin esimerkiksi tortillalätyn, hyvän peruslihan, joka on ohkaisesti leikattu, tortillalätyn sisään ja vähän salsaverdeä. Se on hänessä. Ei se tarvi mitään kummempaa. Yksinkertaisimmat maut yleensä on ne toimivimmat. Ei se tarvi mitään 20 erilaista hienostelua siihen. Just näin. No hei, vielä tähän loppuun. Missä sua voi siis seurata? Instagramissa Chef Ylöjärvi ja Facebookissa Chef Ylöjärvi. Ihan loistavaa. Hei, kiitos. Mä nappaan sen sulta ja vielä teen loppuhöpötykset. Mä kierrän tässä. Niin. Nähdään, oli ihana. Nähdään. Juuri näin. Eli käännetään, mä käännän vielä kameran, niin näette tätä yleisilmettä täältä. On kyllä niin huikea tapahtuma, että tuossakin kattokaa esimerkiksi tommoset Kamadosta tehdyt hibachi-grillit, eli siellä on ihan aidot hiilet tuollakin. Aika ihana tommonen pöytämallinen. Ja tuolla on kans näköjään näyttää olevan Bono ja siellä on Media ja Grande ihan selkeästi. Elikkä paljon on
ihmisiä, aika ihana fiilis, ihana savun tuoksu. Ja lihakoulua kerettiin äsken käydä, viskitastingia oli. Elikkä voisiko sanoa, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ihana kun olitte siellä linjoilla. Nyt sanotaan heippa!